Se on nyt siinä sit tolleen kiinni, mutta... Sitä nyt... No joo, tyhjä olutpullo se vaan oli. Mutta minä sitä nyt ota kyllä mukaani. Mä sitä vaan vegän lähemmäs tätä... Näin tätä tietä. Että sen sit muistaa ensi kerralla. Jos nostais noita takapyöriä vähän. Tuosta poistan tuo hinausköyhä. Tämä oli se semmonen se... Muistaakseni tää rengas oli semmonen aika kuluneen oloinen tämä. Sit kun tää on vielä tämmönen joku satsuma hylky, niin se fleetari tästä paljon puita. Joten se saa jää siihen toiseen kertaan. Vitun mulkku. Ei hitto. No, minä jatkan matkaa. Kuitenkin toi tommonen toi vaihekeppi toi GT-sarjalla, niin se oli kyllä tosi hyvää löytä. Saavat oot tässä sitä Raunon ruostoitte sen päälle yli ja enää silloin heti olisi perässä. Hetkonen, mitä siinä oli? No, parkkiarvon on joku olisi. Tarvii nyt oveen tulla jatkuvasti päälle. Niin no toi on toi tommonen. Tää on toi Satsuman takapuskuri, tämä näin. Nyt otan sen tosta mukaani. Hitto, minä... Tää nyt näyttää tää...
Ohjaamo hytin näkymä jo ihan joltain romukauppiaa. Anni näkymältä. Mut joo. Ai niin, mutta tosta toi turpa vyö. Se. Taso risteys. Olisi joku ennenkään juna. Siinä oli mitään kuusia viimeisiä sanoja. Tietyssä mielessä. Sitä käy tossa silkkaa kattaa sen, onko se tossa paikan päällä. Lammire. On se siellä. Nyt sitten. Se tulee kanssa epeä leikkiä. Mitä tulitikkuleikkiä on nähty, kun niiltä menneet ne talot ja kaikki. Pitää paikkaansa. Oli se navettakin mikä palo, kun siellä lapset tulitikulla meni leikkimään, niin voi kauhea paikka, kun se palo nopia. Ja ne lehmät, kun ne huuti siellä. Kyllä se oli niin kamalaa. Kyllä minä sanoin, että ne tulitikkuleikit pitää jättää. No mitenkään, onko sulla ollut niitä töitä? On ollut töitä, joo. Se on joo. Täällä vähän tämmöstä, kun ei täällä oo työllistäjiä. Se pitää ensin kaatua, mitä sitä tekee. Ja hyvähän se, että ne jätti sulle vähän rahaa, ennen kuin lähtivät lomalle, niin... Voit sitten olla sinne talon miehenä. Onhan se ollut kyllä se raha minulla tarpeen ihan. En oltais varmaankaan liikennetöitä, kun eihän siitä ole nyt kuullut, missä liian menee sekin ukko. Viina no se, kun sen vie, niin se menee. No se kesseli, no semmonen puliukko. Viina kuskina ja ukko on matkustajana. Siinä mennään vaikka alana ääriin. Ei vahti loppu, ennen kuin rahat loppuu. No. Joko sinä oot itsellesi morsiota katsellut? En vielä. Kyllä sinäkin oot se ikäinen, että pitäis sitä ruveta katsellua. Siinä pitää pian niin, että kun joku mukava tyttö löytyy, niin sehän muuttaa kaupunkiin heti. Saattaa se niinkin olla toisinaan. Se on. Ei ne täällä viihy. Niitä kanssa pitää ne naamistia ja tehdä lapsia, niin ne jääpi tienne. Vähän tein kun piästä kaatamasta täällä, niin eikä muuta kaupungin kaikki. Mitähän ne sinnekin muuttaa kaupungin? Sielläkö sitä sitten enemmän kuin täällä? Täällähän on kaikki mitä ihminen tarvitsee. Sillä sun pitää ruveta kahtelua, ei tullut sitä morsiata. Se on niin, että se tulee kanssa epeä leikkiä. Niitä tulitikkuleikkiä on nähty, kun niiltä menneet ne talot ja kaikki. Eikö tuo se, mikä liittyy siihen yhteen urbaanilegendaan? No. Oli se navettakin, mikä palo, kun siellä lapset tulitikulla meni leikkimään, niin voi kauhea paikka, kun se palo nopia. Ja ne lehmät, kun ne huuti siellä. Kyllä se oli minulle niin kamalaa. Minulle tulee kyllä jano jo tässä.
Kyllä minä sanon, että ne tulitikkuleikit pitää jättää. Ja siinä on sulle vähän rahaa, ota, kun sinä kuitenkin sitä tarvit. No. Kiitoksia nyt tän kerran. Kyllä, kyllä. Kauhee jano. Mun täytyy tosta sammuttaa janon tarpeen. Tämmönen pumppuvesi kaivos sitä paitsi. On niin, nyt sitten. Voidaan jatkaa. Mitenkään tässä nyt sitten. Kuitenkin täytyy tonne Kesselin perän niemimalliin jatkaa tota matkaa. Se on kyllä aikamoissa toikin toi sirkka. Se on aika usein kertoo tota yhtä ja samaa urbaanilegendaa, jonka varmaan hyvinkin moni täällä asuva henkilö tietää. Sanoisin minä ainakin ite. Vähän sen suhteen semmonen skeptinen enempi ton mitä se höpötti tosta navettatulipalosta. Asia toki raunio, mutta siltikin. Sitten kotonsa. Kaikenlaisia urbaanilehen voitakin tuo sirkka tapaa kertoo. Tähän voikin tää oikeastaan lopettaa. Tietysti saa noita mielipiteitäkin kertoo ihan halutessaan. Esimerkiksi, että mitä mieltä olitte tästä videosta itsestään.